No niin, ja nyt ollaan täällä SFC Kymenlaakson alueella Purhossa ja tänä viikonloppuna on suhteellisen hiljasta. Noin 120 paikkaahan täällä on. Äsken käytiin vähän soutelemassa tuolla ja kalassa, mitä ei tullut, vain kokemusta. Illalla sitten uudestaan. Jos vaikka sattuisi lohi iskemään. Tännehän lohia tuolla keväällä istutettiin ja niitä voi sitten kalastaa sieltä. Kalastuslupaa vastaan, että vuosilupa on 40 €, päivälupa oli 7 € muistaakseni. Ja Purho on ihan kiva paikka, että ei ollaan. Tää on meidän ykköspaikka, kun ollaan Kotkasta kotoisin ja paljon ollaan käyty muillakin paikoilla, mutta kyllähän tää Purho on meillä ylitse muiden. Että kannattaa tulla katsomaan. Jos et ole vielä päässyt tutustumaan Purhoon, niin kannattaa ilman muuta tulla, että kyllä tämä on yksi parhaimpia paikkoja, mitä itse olen kiertänyt. Siinä on saunat, naisille ja miehille eri sauna ja vaihtelee sitten ykkössauna välillä naisille välillä ja kakkossauna miehille ja sitten toisinpäin. Ja sitten jos on enempi kesällä porukkaa, niin siinä näkyy kohta 3. sauna. Minun suosikkisaunani telttasauna. Telttasaunassa on parhaimmat löylyt. Täällä käyn yleensä silloin kun tää on auki, niin kaikista mieluiten. Kyllä. Täällä on sitten laiturit ja uimamahdollisuus. Mutta tervetuloa tosiaan tutustumaan Purhoon, jos et ole aikaisemmin käynyt. Ja jos olet käynyt Purhossa, niin tiedät minkälainen paikka tää on, niin tervetuloa uudestaan.